Tervetuloa SHG:n Kehity pelaajana videon pariin. Tänään katsotaan swingin perusteet, eli kolme tärkeintä asiaa onnistuneen golflyönnin kannalta. Ensimmäisenä ote. Eli jos otat Hanna-Leena siitä mailasta kiinni, niin on äärimmäisen tärkeää, että ote eli grip mailasta on niin sanotusti tasapainossa. Eli nyt jos ote menee liian vahvaksi, eli tämä oikea käsi ja vasen käsi kääntyy, oikea käsi kääntyy tuonne alle ja vasen käsi kääntyy tuonne päälle, niin tarkoittaa sitä, että tämä meidän alemman käden olkapää tipahtaa aina alas jo tässä otevaiheessa ja tasapainoisen alkuasenton ottaminen on mahdotonta. Taas toisinpäin, jos ote on liian heikko, eli oikea käsi kääntyy liikaa päälle, vasen on liikaa täällä alla, niin taas tämä oikea olkapää nousee sieltä liikaa ylös eikä saa tasapainosta alkuasentoa. Ja sitten Hanna-Leena, jos sä otat sun oman otteen siitä, mikä on ihan loistavasti tasapainossa. Nyt kun Hanna-Leena katsoo tuolta ylhäältä, niin näkyy tästä vasemmasta kädestä kaksi rystystä ja näet varmaan tuosta oikeasta aika lailla yhden, joo, eikö vaan? Kyllä. Siinä sitten kun heilutellaan vähän mailaa, niin tärkeintä olisi se, että se ote siitä mailasta on mahdollisimman rento ja kevyt. Toiseksi tasapainoinen alkuasento. Jalat noin hartioiden levyselle. Rento ote mailasta, sen verran tänne jalkoihin painetta ja keskivartaloon, että me saatais kädet rennoksi. Ja tasapainoisen alkuasennon ylivoimaisesti tärkein asia on se, että te löytäisitte tuohon alkuasentoon sellaisen tilan, että kädet on täysin rentona. Jos jalat on liian suorassa, eli tänne lantioon tulee liian iso kulma, niin meillä nousee täältä ranteet ylöspäin ja samalla käsivarret jännittyy, jolloin kädet alkaa tekemään liikaa töitä swingissä. Polvista vähän koukkuu, saadaan keskivartalo aktiiviseksi, haetaan koko ajan sitä, että kädet olisi mahdollisimman rentona tuossa alkuasennossa. Kolmanneksi vartalon kierto. Eli nyt kun meillä on se tasapainoinen ote, meillä on tasapainoinen alkuasento, niin golfswingissä ei jää muuta jäljelle kuin kierto isoilla lihaksilla, jaloista, lantioista, hartioista, keskivartalosta, kierretään taakse, kädet pitää mailasta kiinni, annas mennä Hansu sinne, näin. Ja nyt kun te olette täällä taakse viennin yläasennossa, niin tärkeää on se, että se kiertoliike tapahtuu täällä jalkojen välissä. Et vaikka painopiste siirtyy taakse viennissä tämän taimajalan puolelle, niin se painopiste ei ikinä saa liukua tuonne ulkosyrjälle. Ja tämä on hyvin tyypillistä, mitä tapahtuu. Et lähdetään vähän niin kuin liukumaan eikä kiertymään. Nyt jos se painopiste on ajautunut tuonne taimajalan ulkosyrjän puolelle, niin nyt kun Hansu lähtee tulee sieltä osumaan, niin siinä on periaatteessa kaksi vaihtoehtoa. Et joko se painopiste jää roikkuun tänne oikealle, lyödään duffi tai toppi, tai toinen vaihtoehto on se, kun ollaan ajauduttu niin kauas tuonne, että pitää liukua osumasta läpi. Näin. Näitä näkyy aika paljon. Eli jos otat Hansu vielä siihen alkuasennon, teet vartalosta hyvän kierron taakse, paino siirtyy oikealle jalalle, mutta se pysyy siellä sisäsyrjän puolella. Niin tänne kun on päästy, niin ainut tavoite on se, että paino sieltä siirtyy saman tien etumaisen jalan puolelle ja käännytään täydelliseen hienoon loppuasentoon sillä tavalla, että lantio, rintamasuunta, kaikki osoittaa tuonne suoraan eteenpäin. Siinä yksinkertaisuudessa. Oliksahan sun jotain lisättävää? No eipä ollut. Siinä se oli. Siinä olisi niinku golfswingi. Näillä ohjeilla, kun painellaan menemään koko kesän, niin ei voi tulla huonoja lyöntiä.